Atlantis head coach Thiago Santos, a very solid 2-0 victory in the opening match of the season. How did you see the game today?
Well, we know the first game of the season is always a special game. Everyone is nervous. It was important for us. It was our first home game that we got the 3 points in home. It was not well played. We have been doing better during the season, but the most important was to get the 3 points, and I think that was good. What aspect of the game do you need to improve from today? First of all, we keep the clean sheet, but the truth is we are not defending so well. We need to get better on that moment. We are conceding too many passes. We want to be better under pressure than we was today. And then with calm, start controlling the ball, the game with the ball a bit better. Today was not for that. It was clear that we want to win more than play good football. And the players was nervous, and because they are nervous, we need to play smart. And about today's opposition, FC Vaajakoski, how well did you know the team in advance? Did you had you done any scouting, and did the what was there any surprises? We scout them. We saw at least one or two games of them during the preseason. The player Benyami Simsek was a good achievement for part of the team. Very young, I think he's a team with a lot of potential. Maybe not for right now, but maybe in 2 or 3 years, if you keep these players, you're going to have a very interesting team. Always trying to build up from the back, really surprising for a away game. And yeah, it was a good. And what about this season in Ykkönen? What kind of expectations do you have for the seasons from here on? Well, my expectation is now to go to Oulu and make points there, because I think this league is going to be so competitive, so tough, that all the points will count, and then we will think next. No niin, Neukko, ei tällä kertaa pisteitä kauden avauksesta, mutta mitä ottelu Atlantista vastaan jätti käteen? Joo, ei tullut pisteitä ja oikeastaan ensimmäinen jakso oli kyllä Atlantikseen, että me ei oikein päästy semmoisiin tilanteisiin, mitä oltaisiin haluttu, ja toiselle jaksolle parani huomattavasti, mutta ei ihan riittänyt sitten niinku maalintekoon asti, että ei mitään, päät pystyy ja tässä tulee monta motsia vielä eteen. Pari viime hetken poissaoloa tässä ja muutenkin tästä talvikautta on varjostunut loukkaantumiset ja poissaolot, niin vaikuttiko nämä tänään peliesitykseen tai ottelun lähtökohtiin? No, vaikuttaa se varmaan kaikilla, jos pelaaja on pois, oli se sitten avauksen jätkä tai ei, mutta sit saa kyllä katsoa peiliinkin, että miksi ne on pois, että en mä, mun mielestä ne, ketkä tänään pelas, niin ne antoi parhaansa ja mä oon tyytyväinen siihen ja mä keskityn enemmän niihin, ketä on käytettävissä. Vastustaja Atlantis vaikutti tänään aika vahvalta ainakin tämän päivän esityksen perusteella, niin tuliko Atlantiksen peliesityksessä mitään yllättävää vastaan tänään? No itse asiassa aika samanlainen se oli, mitä oli Kupsi Akatemia vastaan, että sen pelin mä tossa katsoin, että ehkä semmonen, itse veskari oli parempi, mitä ehkä oletin, että se kyllä haki pirun hyvin noin kaikki keskityspallot, mutta ei kyllä mitään yllättävää, että kyllä se, me ei haluttu tämmöistä pelin kuvaa, missä Atlantis on parhaimmillaan tilanteenvaihto plussissa ja muussa, mutta sellainen siitä tänään tuli. Sitten vielä lyhyesti, mitä tavoitteita FC vielä tällä kaudella on tästä eteenpäin, eli minkälaisia sijoituksia lähdetään ykkösessä hakemaan? No ei tää muuta silleen yhtään mitään. Top 3 sijoituksia kahden kerroksen jälkeen edelleen haetaan. Et mahdollisimman hyvät asetelmat kuitenkin sitten niin kuin ratkaisupeleihin ja derbyt himaan.